Ota Juha! Kato, Okei. joku fani oli pistänyt 2 kebab-rullaa kummallekin. No niin, ei Oliko muuta se kuin auto? hyvä. No niin, hyvä Jane. Kiitoksia. Ei muuta kuin palataan asiaan ja ei muuta kuin hyvää yötä kaikille. Samoin. Samoin. Moi moi. Kannattaa Moi, varmaan moi. katsoa, mitä siellä on, ettei ole mitenkään myrkytetty. No, jos se tuo voltpussilla... En söisi kyllä tuommoista. No se tästä Heittäisin vielä roskiin kuuluu. suoraan. Minä vetäisin huivia. Rullakepuhan on 5 Mutta ihan varma, että se on ihan kunnollista, että siinä ei ole mitään laitettu. Ihan rullakepu. Joo, mutta kun ei sitä voi koskaan Ei ole tietää. mitään sellaista taakauskusta, että olisi laitettu mitään. Ei ole. Eikös Jani ole aikaisemminkin saanut ruokaa? Oo. No niin, eihän siinä Joo, sitten mitään. Silti en söisi kyllä Mä syötän sulle nuo saatana. Kummasta päästä? Molemmista. Yhtä aikaa. Voi helvetti. Trollata voi monella eri tavalla. Ei ole trollattu tähän asti. Se on moderaattori, mikä se on tehnyt. No Niin. Ai minäkö kateellinen? En ole kateellinen, vaan huolissaan. Älä ole Ei huolissaan. tarvi olla Menee huolissaan. hyvin pääsiäisenä aina. Me saatiin perhepizzakin toisessa päivänä. Eilen saatiin Mäkkärin Big Mackia ja paria. No niin. Se hyvin on syöty pääsiäisen. Mä olin niin ähkössä yksi päivä, että lähdin puolen päivän maissa sinne, että ähkö loppuu. Ei Foodora toimittaa myrkytettyjä ruokia. En silti saa. Niin sai joku mikä ensin tarvitsi. Mikään lounas ei ole ilmainen.